No niin, moi. Tuohon mukaan pelaajia täällä, moi. Hei, tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Sekä kointetaan vielä moi 1000 tilaajaa täyteen. Tuo on oikeeta. Ja hei, tykkää videosta jopa vaan ilmaisen Minecraftin. Kyllä, ilmaisen Minecraftin. Mutta joo, eikä nyt mennä vaan testin pari. Elikäs, tänään on testissä tämmönen testi kuin Minecraft-testi. Ja eikä nyt mä lähdä katsoa, että kuinka hyviä me ollaan tässä Minecraft-testissä. Eikä mainita, että aloita testi. Mikä on uusi? Mikä uusi näin? Missä minä tämän tiedän? Mä leikkaan karo. Minecraft-tiimin nimi on... Mä luulen, että onko se enää Epic Game, tai onko se moja? No, se on aivan moja, niin... Millä vuodella Minecraftin perustus? No, 2009. Kertokaa alas, kuinka mun mielestä pelaa Minecraftia on ihan kiva tietää. Ei, 2009. Onko ollut hauska-testi? Nää. Mä en oikein tiedä, ei ole kovin hauska. Mikään ei vielä pysty pitämään kolme tärkeä. Mikä on kolme tärkeä? No. Mä leikkaan zombi. Joo, zombi. Millaisen nimellä löytää timaatteja? Jos mä oikein muistan, niin oliko se 1-16 vai 1-19? No mä leikkaan 1-19. Joo. Eikö tää 1-19? Mikä uusi luokka tulee? Mä leikkaan sitten... Räjä ei tiiä. Mä leikkaan sitten maukas Mario. Eikö tää maukas Mario? Onnittelu tiedä kaiken Minecraftista. Meikäläinen tietää kaiken. Onnittelen tuolla tykkäystä. Eikä. Mä tiedän kaiken. On se vaan niin mahtavaa. Huomioon tietäjä. Mutta joo, tämmöinen on tällä kertaa. En tykkäistä videosta. Ja tykkäsit ja kerro alla kommenttiin pelaatko Minecraftia vielä 2019. Joo. Enkä mua oikein sen kummempaa, että se olisi ensi video. Moi moi. Tykkää videosta ja tilaa kanavaa. Se olisi. Moi moi. Make the ground shake.